Minä olen Mumi ja nyt minä opetan teille suomenkielisiä sanontoja. Teitä, sinne minne me olemme menossa, ei taavita teitä. Säde pyssy. Käytä mahtia, Luke. Elävänä tai kuolleena, sinä lähdet mukaani. Lepakkautoon! Mikä loistava päivä maanamisekseen. Ojenna lieten vaimentimet. Elä pitkään ja menesty. Etkö ole vähän lyhyt iskujoukkojen sotilaaksi? Säätä minut ylös, koti. Ei koskaan luovuteta. Vastaintaan tuuhaa, teidät yhteen mukaistetaan. Valomiekka!